No niin, morjesta vaan taas. Tänne me avataan vähän posteja. Tää valaistus on vähän niin ja näin, mutta on aika synkkä ilma ulkona ja sille me ei voida oikeastaan mitään. Mä odotin, että mä saisin teitä ehkä yksi tai kaksi kirjettä, mitkä mä voisin avata jonkun muun videon alkuun, mutta ihan oikeesti. Oho, ja siis... Näitä on vielä lisääkin tuossa pöydällä, siis... Mä en oikeesti tiedä. Kiitos, tosi iso kiitos kaikille, jotka lähetti jotain. Ja jos sä haluat lähettää jatkossa mulle postia, osoite tulee tähän näyttöön nyt. Ja sama osoite löytyy myös tuolta kuvauksesta, joten ei huolta, jos et äsken ottanut sitä ylös. Ja jatkossa, jos lähetät mulle postia, mulla on sulle yksi pyyntö. Lähetä se mukana joku kysymys, mihin mä voin vastata tähän videolla. Joka tapauksessa lähetän tästä vaan eka kirje. Tää on aika iso. Okei, nyt saatiin se auki. Ja mitäköhän täältä mahtaa tulla? Tupla patukka, kiitos! Tää tupla on ehkä mun lempipatukka ihan oikeesti, joten tosi iso kiitos. Varmasti tulen syömään sitten. Täällä on jotain futiskortteja ainakin. Nää on Toni Kroos ainakin, jos tää nyt tarkentais vaan. Sitten täällä on vielä lisää, odottakaapas hetki. Eli täällä on vielä Krychowiakia. Sitten on Mesut Özil, aivan loistava pelaaja, Arsenalin kuningas. Tässä on Suoresin ja Ronaldon kortti. Ja sitten tässä lukee Moros Nipuks, oot paras tubaaja. Sulla on huikea tuuri Fifassa. Akseli Ukkola, kiitos Akseli, mä näytän tän vielä tästä. Todella iso kiitos sulle. Täällä taisi olla vielä joku, joo, tällainen pieni Pets. Tämmönen syötävä. Tää laitetaan vissiin selatteeseen. Mä en tiedä mikä sen nimi on, mutta sellainen jännä juttu. Sitten olisi tällainen kirje. Tää on, tässä lukee ainakin Tatulta. Joten kiitos sulle Tatu jo etukäteen. Ja täällä on ilmeisestikin kirje. Eli katsotaanpas mitäs täällä lukee. Täällä on myös jotain piirustusta samalla. Eli hei Snipuks, olen 9-vuotias poika Oulusta ja toivottavasti saat selvää mun huonosta käsialasta. Mulla on sellainen juttu, että kun mulla on paha mieli ja sitten kun rupen katsomaan sun videoita, mulle tulee taas hyvä mieli. Kiitos. Tää on siis ihan mahtavaa palautetta. Sitten tässä vielä tämmönen piirustus, jossa ilmeisesti minä, sit tossa on futispallo ja vielä maali. Sitten tästä lähtee seuraava, täällä on myös jotain sisällä. Sisältää futiskortteja, tällainen paketti. Lähdetäänpäs tsekkaamaan, että mitä korttia sieltä löytyy. Täällä on Messi, totta kai, Barcelonan kuningas. Miksi mä sanon koko ajan kuningas, en tiedä. Sitten on Manuel Neueria, löytyy Cristiano Ronaldo. Tää on vähän hidasta, jos mä näytän ne kaikki yksitellen, mutta tässä löytyy vielä muun muassa Casillasia ja Sanchezia, eli tällaisia kortteja. Kiitos sulle, ketä ikinä lähettikään tämän. Moi Snipuks, nimeni on Jontex Place. Minulla on monta kysymystä sinulle, hyvä juttu. Mä mielellään vastaan näihin. Eli ekana, onko kana hyvää? Vähän riippuu millainen kana, joku semmonen KFCin kana, vaikka se on tosi hyvä, tosin epäterveellistä myös. Sitten sipsit vai suklaa? Kyllä mä sanon sipsit yleisesti, se on musta vaan parempaa. Suores vai Bale? Mun mielestä Suores totta kai, en mä voi Barsafanian oikein muutakaan vastata. Pepsi vai Sprite? Pepsi. Ja sitten vielä, mitä pidät jalkapallokorteista, joita laitoin tämän kirjeen mukana? Tosi kiva, että lähetit. Sitten on taas tällainen kirje, jos on selkeästikin jotain vähän enemmänkin sisällä. Lähetään tsekkaa, että mitä täältä löytyy. Okei, eli täällä on taas futiskortteja. Tää on nyt se juttu. Täällä on Carles Puyol ja Xavi Hernandez. Kiitos näistä. Sitten tätä löytyy Brain Blasters ja totta kai. Muistaakseni joku teistä kysyikin, että voiko niitä lähettää ja vastasin, että joo. Mä laitan nyt nämä kaikki kolme kerralla suuhun. Eli tässä nyt on sitruuna, sitten on vesimeloni ja mustikka. Tää ei ole varmaan hyvä idea, mutta katsotaan miten käy. Ah. Ei. Ei todellakaan hyvä idea. Katsotaan sitten mitä muuta täältä vielä löytyy. Eli täällä on joku tällainen ukkeli, missä lukee I love Specsavers. Tällainen tyyppi, jolla on lasit. Sitten täältä löytyy vielä heijastinta. Ja sitten täällä on vielä vissiin 5-senttinen. Ei kun hetkonen. Tää on 1-senttinen. Sitten täältä löytyy tällainen, jossa lukee älä avaa videolla, joten en avaa. Ja sitten täältä löytyy vielä vissiinkin kirje. Ja vielä yksi futiskorttikin, eli Gerard Piqueen kortti on laitettu tähän kiinni. Eli moi Snipuks, toivottavasti saat mun käsialasta selvää. No siis, tämähän on loistava käsiala, siis kattokaa nyt tätä. Tästä saa niinku aivan helposti selvää. Siis mä en ymmärrä, näkisittepä mun käsialan, siis se on jotain sellaista, mistä ei saa selvää. Oon seurannut sun kanavaa alkuajoista saakka. Parhaat hetkisi ovat olleet Griezmannin, Suoresin, Rollen, Messin ja Navasin päkkäämiset. No joo, ne on kieltämättä ollut mun mielestä ihan hauskoja ne reaktiot. Oot mun mielestä Suomen paras YouTubeaja, kiitos. Sun videot piristää aina mun päivää. Tää on tosi mukava kuulla oikeesti. Ootko käynyt Camp Noulla? Joo, kerran oon käynyt, muistaakseni vuonna 2012. Mitkä nappikset mulla on? Odottakaapas mä hain ne nopeesti. Eli mulla täytyy tällä teet nappikset. Nää on vähän kuluneet jo, mulla on ollut nää joku jopa pari vuotta. Nää on jotkut Nike Mercurial, en muista.
En muista tarkkaa merkkiä, mutta tällaista joka tapauksessa. Jos joku tietää paremmin, kommentoikaa ihmeessä tonne alas. Sitten, ootko ollut Hesakhapis? En oo itse ollut pelaamassa, enkä myöskään katsomassa. Sitten vielä, milloin voisit pelata Miroa vastaan Wagerin? Mä nyt uskon, että tarkoittaa tässä Miro the Gameria. En tosta Wagerista tiedä, mutta siis varmaan viimeistään FIFA 17 aikaan pelataan vastakkain. Ainakin ne on alustavasti sovittu. Sitten tässä lukee, syö kaikki Brain Blastersit kuoresta, tehty. Ja PS, oot eka tubaaja, jolle lähetän postia. PSS, oot paras, kiitos. Mä näytän kirjeen vielä nopeasti siitä niin. Sitten täältä löytyykin vissiin kirje. Elikkä luetaan se. Moi Snipuks, oon 11V-poika Espoosta. Oot hauska ja hyvä tekee videoita, kiitos. Pelaan Miro the Gameria vastaan FIFAa. Tätä nyt pyydetään paljon. Ja sit sori tää käsiala. Siis ei teidän tarvitse pyytää anteeksi teidän käsialaa. Näistä saa ihan hyvin selvää kaikista. Piristät mun päivää, kun teet hyvän ja hauskan videon, kiitos. Ja en keksi muuta kirjoitettavaa, mutta ei se varmaan haittaakaan, T. Pauli. Ei totta kai haittaa. Kiitos vaan, että lähetit, ja toivottavasti teet postivideo, mihin tää tulee. No, kai sä nyt näet, että tuli. Ja tästä näin seuraavaa kirjettävaan peliin. Elikkä, täällä on vissiin sisällä taas jotain. Oisko futiskortteja? Kyllä vain. Täällä on limited edition Neymar. Kiitti, tää on tosi siisti. Neymar on meinaa mun lempipelaaja, joten tää on tosi siisti juttu. Sitten on vielä tämmönen Manuel Neuer-kortti kiiltävä, ja sitten on kirjettä. Täällä on vielä yksi kortti, itse asiassa parikin. Skandinavian star Ibrahimovic, tää näyttää ihan pirun siistiltä ainakin mun mielestä. Ja sitten vielä legenda Ferenc Puskas, kiitos näistä korteista paljon. Luetaan nyt vielä tää kirje. Moi, on kattonut sun videoita aika kauan ja ne on tosi hyviä. Tässä on pari kysymystä. 1. Pelatko paljon tietokoneella? En oikeastaan yhtään. Mikä oli sun paras erikoiskortti FIFA 15? Toty Rolles oli 99 sinä vuonna. Sitten kuka voittaa pallon Dorin seuraavaksi? Mä uskon, että Ronaldo, koska kuitenkin EM ja UCL-voitto. Ja laitoin mukaan pari futiskorttia. Oot paras. Terveisin Tuukka. Kiitos sulle Tuukka. Noi kortit oli tosi hienoja. Varsinkin toi Neymar. Se oli siisti juttu. Jahas, täältä tulee tämmönen vähän taiteltu lappu. Täällä kirjoittelee yksi poika Isosta Kyröstä. Mulla olisi pari kysymystä. Tiedätkö edes missä Iso Kyrö? Siis tarkoittaa varmaan missä se on. Ja en kyllä tarkalleen tiedä. Sitten tiedätkö mikä on Kyvo? Ja sitten tässä lukee, no en usko että tiedät, niin se on Kyrön voima. No nyt tien ainakin. Sitten tuletko muuten koskaan käymään Isokyrössä? Mä en nyt pysty lupaamaan mitään vielä. Ja muuten olet paras FIFA-youtubettaja, kiitos. Hei Snipuks, mitä kuuluu? Mulle kuuluu tosi hyvä, etenkin kun sanoit, että teen kirjeitä, niin on tosi hyvä fiilis tällä hetkellä. Oot paras FIFA-tubettaja, kiitos, koska et pellele niin kuin lakko. No en tiedä, mitä sä pelelle, missä tarkoitat, mun joka tapauksessa kiitos. Sitten ajattelin laittaa sulle postia, koska en oo koskaan laittanut kellekään tubaajalle postia. No kiitos, että mä oon eka. Sulla on ollut ihan sairaankova packlock tänä vuonna. No se on kyllä totta. Ihan huikea ollut. Ja sitten vielä, voitko laittaa 3 sun nimmaria osoitteeseen? Tätä osoitetta mä en tietenkään kerro. Mut siis tässä samassa kirjassa oli tyhjä kirjekuori ja postimerkki niitä varten, joten totta kai mä pistän teille nimmarit tulemaan. Tää on vaan jotenkin niin outo fiilis, että joku kysyy multa nimmaria, siis en mä oo siihen tottunut. Lähetään katsoa, että mitä täältä löytyy. Täältä löytyy vissiinkin kirje, yllätys, yllätys. Moi, oot mun yksi lempitubettaja. Oon katsonut sun videoita noin 3 kuukautta. Toivottavasti saat käsialasta selvää. Jatka samaan malliin, tee Pate. Siis kattokaa nyt tätä, kattokaa tätä käsialaa. Tää on mielestä aivan täysin luettavaa. Totta kai mä saan selvää tästä, ja sitten vielä toisella puolella tämmönen Snipuks HD ja FIFA 16 piirustus. Tossa on ilmeisesti minä. Joo, siinä lukeekin Snipuks itse asiassa. Ja mitäköhän täältä, täällä on itse asiassa futispakkoja. Nää on vielä avaamattomiakin, kiitos, me avataan ne tässä videolla. Eli täällä on 2 pakettia, näitä Match Attacks-paketteja. Eli tästä näin auki, ja mä näytän nää nopeasti tässä videolla. Täältä tulee joku kiiltävä Pjanic, ja sit tässä vielä näitä muita kortteja. Mä en näitä kauhean vehdi näyttämään, koska tästä videosta tulee muutenkin niin törkeen pitkä varmaan. Joku Joo Ingeberget, en oo koskaan kuullutkaan Malmöstä vissiin. Ja sit on vielä Cuadrado, ja sit on näitä muita kortteja vielä. On muun muassa Gary Cahill. Kiitos noista paketeista, mä lähden vielä tsekkaamaan, että mitä muuta täältä löytyy. Ja kirjihän täältä taas jälleen kerran tupsahtaa. Moi Snipuks, oot paras FIFA-tupaaja, oot eka tupaaja, kenelle ei lähetän postia. Kiitos jälleen kerran. Saatko selvää käsialasta? No totta kai saan. PS, Foodraft-videot on parhaita, kiitos, niitä on tulossa vielä lisää. Ja sitten T, Leo E, saat lukea videolla. No, se tulikin jo luettua. Joten kiitos sulle Leo todella paljon noista paketeista ja kirjeistä ja muutenkin. Moi Snipuks, olen 12-vuotias poika Raahesta. Lähetän sinulle postia, koska olet paras tupaaja, kenet tiedän. Kiitos. Tutustuin kanavasi, kun näin videon, sai messin pakasta. No joo, tää on aika tuttu tarina. Moni on löytänyt mun kanavan sitä kautta. Ja tää on nyt viimeinen kirja, mikä me tänään avataan. Mä oon pahoillani, että ihan kaikki ei päässyt videolle. Mutta näitä tuli niin paljon, että ihan kaikkea en pystynyt avaamaan. Myös ne kirjat, jotka ei päässyt videolle, on totta kai avattu. Ja mä oon myös tosi kiitollinen niistä. Kiitos teille kaikille, ketkä lähetti postia. Mutta nyt siihen viimeisen kimppuun. Eli tästä avataan. Tää on tätä itse tehdyt Arsenal ja Barcelona logot. Nää on tosi siistit. Oot nähnyt selkeästikin vaivaa. Moikka Snipuks. Tykkään sun videoista ja niitä on aina tosi kiva katsella. Kiitos.
Oot mun lemppari tubettaja, tosi kiva kuulla. PS, jatka samaan malliin. Tässä vielä pari kysymystä. Eli eka kysymys, lempiväri. Varmaankin valkoinen, ja sitten vielä toinen. Mistä tulee nimi Snipux HD? No ensinnäkin se on nykyään Snipux, mutta siis silleen mitä sitä kunnon tarinaa oikeastaan. Se vaan piti keksiä jostain nimi. Tää kirja on tullut Saanalta. Tässä on vielä tällaisia tarroja, ja toisella puolella vielä lisätekstiä. Eli on ehkä vähän tylsä, kun mulla ei ole mitään laittaa kirjeen mukaan. Et tietenkään oo. Ja sä vielä teit nää kaksi. Nää on tosi siistejä. Mä varmasti jo pistän nää talteen. Sitten vielä toivottavasti ei haittaa, ei tietenkään, ja saa lukea videolla luettu. Ja tässä vielä pari tällaista piirustusta. Kiitos sulle Saana, ja kiitos ihan kaikille, jotka lähetti jotain. Siis tää on niin mahtavaa, siis tää on jotenkin niin outoa käsittää, ettei kohdalla lähettää mulle postia. Te olette tehneet ihan mahtavia piirustuksia. Kiitos kaikista futiskorteista ja kaikesta, mitä te nyt lähetittekään. Ja tosiaan, tähän päättyy tää video. Jos pidit, niin tykkää ihmeessä, pistä kanava tilaukseen, jos et ole vielä tilannut. Ja tosiaan, jos haluatte lähettää postia jatkossa, niin jos löytyy tuolta alhaalta, niin kuin videon alussa sanoin. Käy ihmeessä myös seuraamassa mua Instagramissa ja Twitterissä. Kaikki linkit löytyy tuolta alhaalta. Easy, mutta siis video on, se on moro.